Konttausasennossa vedä vasen polvi otsaan kiinni ja ojenna jalka taakse suoraksi, nostaen samalla päätä ylös. Valmiina. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja sama toisella jalalla. Valmiina. Nyt. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja riittää. Asetu selin makuulle lattialle. Polvet koukussa, jalat yhdessä, hartiat kiinni lattiassa. Nosta ja laske lantiota pienin liikkein. Valmiina. Nyt. Ylös, rentoutus, ylös, rentoutus. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja riittää. Pidä jalat harallaan, polvet koukussa, jalkaterät ulospäin. Suorita edellisen liikkeen tavoin lantion nosto ja rentoutus. Ja valmiina. Nyt. Ylös, rentoutus, ylös, rentoutus, ylös, rentoutus, ylös, rentoutus. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja riittää. Ojenna vasen jalka suoraksi, ota kiinni oikeasta jalasta ja vedä sitä koukussa vatsasi päälle. Ja ojenna se sitten suoraksi ylös. Valmiina. Nyt. 1, 2, 3, 4. Ja ylös. 2, 3, 4. Nilkka koukkuun. 3, 4. Ja ojennus. 2, 3, 4. Ja sama toisella jalalla. Valmiina. Nyt. 1, 2, 3, 4. Ja ylös. 2, 3, 4. Nilkka koukkuun. 3, 4. Ja ojennus. 2, 3, 4. Sama toisella jalalla. Valmiina. Nyt. 1, 2, 3, 4. Ja ylös. 2, 3, 4. Nilkka koukkuun. 3, 4. Ja ojennus. 2, 3, 4. Ja vielä kerran toisella jalalla. 1, 2, 3, 4. Ja nilkka koukkuun. 3, 4. Ja ojennus. 2, 3, 4. Riittää. Nouse niska seisontaan. Työnnä lantiota ylös, nilkat ojennettuina. Kurota varpailla kattoon. Ylemmäs, ylemmäs. Tue käsillä lantiosta. Laske jalat suorina, pään yli lattiaan. Venytä selkää. Työnnä varpaita pidemmälle, pidemmälle. Laske polvet kiinni hartioihin. Ja hengitä syvään. Pyörähdä rauhallisesti selin makuulle. Vie kädet vartalon sivuille lattiaan. Ravistele käsiä ja jalkoja lattiaa vasten. Rentoudu. Sulje silmät ja hengitä syvään. Hengitä syvään ja rauhallisesti.
nouse ylös. Kiitos.